Okei, eli me jatketaan tästä. Me oltiin vähän jumissa täällä, koska ei päästy tuosta yhdestä kohdasta läpi. Eli koitetaan uudestaan. No, tässä vaan. Näin. Eli mä olin tosiaan tässä kohtaa jumissa. Eli meidän pitää juosta tänne vaan. Ja sit pysähty tähän. Mä luulen, että toi boulderi osuu meihin, jos me jäädään tähän. Meidän täytyy hypätä tonne, mutta se ei olekaan niin. Me voidaan vaan seistä tässä. Ja sitten meidän täytyy hypätä eteen ja napata tästä. Näin. Mä muuten vielä katsomassa, että onko täällä mitään. Täällä ylhäällä. Ei oo, okei. Mikäs tää paikka on? Tää on vähän tutun näkönen. Ei siinä kolmannessa tai neljännessä radassa ollut tämmönen. Siellä St. Francis Fallissa. Mennään tänne hetkeksi. Katso, että onks tää mitään palkintoa tai jotain. Ei kyllä taida olla, eli kivetän takas ylös. Eli, miten päästä oikein tän läpi? No tallennetaan nyt aikaksi ainakin. Sammuksi kun mä menen tähän? Ei. Se joku vipu jossain tai jotain. Ei. Anteeksi, miten tän yli pitäisi päästä? Jos mä hyppään täältä ihan reunasta tonne keskimmäiselle. Näin. Yes, okei. Okay. Eli mikä toi on? Se on tulijansa, okei. Okay. Oi ei. Joo, tosiaan aika haastava kohta. Tallentaan taas tähän. Mutta mä oon vähän miettinyt, että pitäisikö mun tehdä se Tomb Raider 2 läpipelu englanniksi, sillä mä haluaisin kokeilla jotain uutta. Ota kiinni. Ei ottanut kiinni. Okei. Okay. Yritetään uudestaan. Niin siis tosiaan mä oon kuvannut nyt tän läpipelun ihan kokonaan suomeksi. En oo vähän aikaa tehnyt englanninkielisiä videoita, paitsi no eilen mä julkaisin yhden Minecraft-videon, mutta se oli enemmänkin vaan taas totuttelua englannin kielen ja sit samaan aikaan kuvaamiseen. Lara, voitko ottaa kiinni siitä? Paitsikin mä voin niinkin tehdä, että jos mä vaikka, no, Lara, äänitän pari episodea Tomb Raider 2 englanniksi, ja jolle se tunnu luistavan, niin sit aloitan uusiksi ihan suomenkielisenä. Eli tää, näin, tästä. Kiitos, älä tipu. Yes. Sitten tämä. Onko se samanlainen hyppy kuin toi äskenen? Varmaan. Eli niinku näin. Yes. Okei. Okay. Ja lisää ansoja, okei. Okay. Uusi tallennus. Mitäs tässä pitäisi tehdä? Onks toi liuku tommonen maa? Ei. Okei, okay. Vähän pelottaa. Eli meidän täytyy hypätä tonne, juosta ja hypätä takas eteenpäin. Ei, Lara ei hypännyt. Okei. Okay. Okei, okay, eli mites me tehdään tämä? Tätään muuten nyt tietää, eli eikö näin?
Ja sit näin. Ei, ei, ei. Okei, mä oon nyt tämmöisessä tilanteessa. Eli tuolla alla on vettä, eli me varmaan täytyy tippua sinne. Mut jos me voidaan hyvä tonne eteenpäin, niin mä haluan mennä sinnekin. Ai. Häh? Okei. Okei, eli mulla on nyt idea, mitä tehdä. Eli... tähän näin. Vähän outoa, kun toi ei tipu, kun me roikutaan tässä, mutta sit se alkaa vasta heilua, kun me kiivetään siihen. Nyt. Yes. Onko sitä palkinto? On. Yes. Saatiin ainakin yksi palkinto tästä levelistä. En mä oo varma, että saatiin me... tai en muista, että saatiin me aikaisemmin yhtään. Otan nämä. Entäs tää? Voi ei, miten me... nyt tulee muuten aika paha hyppy. Tää lentää tähän. Tää... jos me... yksi askel taaksepäin. Ja sit näin. Jes, se oli lähellä. Se oli tosi lähellä. Otan näin mennä hengittää vähän ennen kuin mennään. Mä voin näköjään kiivetä tohon. Jos täällä on jotain hyvää. Ei näytä olevan, eli alaspäin. Aa, me ollaan täällä. Noni, me ollaan tosiaan aika lähellä pelin loppua. Tallentaan jonnekin tänne. Tähän. Okei. Okay. Tää maa alkoi taas täristä, niin koitetaan olla nopeita. Noni. Ai, ketä se siellä on? Wee. Missä se on? Se on Natla. Oho. Ai. Hyvä musiikki muuten. Ai. Voi, älä pätki. Noin. Eli hän nousee kyllä vielä ylös tuosta, eli... tätä pätkii. You can't bump off me and my brood so easy, Lara. Okei, toi oli vähän outo. Musiikki vaan loppus, kun Natala alkoi puhumaan. Ai. Voi ei. Noin. Eli me tapettiin Natala. Eli minne nyt? Meillä on tosi lähellä peli loppu. Mä voin uskoa, että mä oon pian päässyt ekan Tomb Raiderin läpi itse. Paitsi me kyllä skipattiin se yksi leveli, mut ei siinä mitään. Kyllä mä oon sen muutenkin päässyt. Eli... minne nyt? Mistä ylös? Jos meillä on ajastin tässä, niin me ei selvitä. Onko tuolla jotain? Voi ei, voi ei. Ah, me oltais voitu tulla tänne suojaa, Natlaa. Meillä on nyt 4700, melkein 5000 luotiin näissä. Mä en yhtään tiedä, miten me päästään tänne ylös. Voi sä kiivetä tästä, Lara, kiitos. Ei onnistu. Pian liukasta, eli mennään tänne. Vaikka tästä. Yes. Ja tuolla on jotain. Vai halutaanko me mennä sinne? Jokai. Ai.
Mulla alkaa tulla hiki tässä, kun pelottaa, että mulla on ajastin. Voi ei. Äkki nytte. Ois muuten hyvä aika tästä tallentaa, sillä me hoideltiin Nathalaa. Ja jos me tiputaan nyt alas, niin pitää tehdä se uudestaan. Täällä on vähän outo taustaääni. Tai tommonen background voice sound. Eli varovaisesti tänne. Oho, se oli lähellä taas. Me ollaan muuten sen pyramidin huipulla mun mielestä nytte, kuten näette tän huoneen muodosta. Se ei ottanut kiinni. Mä pelästyin valtavasti. Okei, jos tää on levelin loppu, niin meidän täytyy taas tallentaa. Oho, noi seinät vähän näyttää oudolta. Nyt me kivitään niinku pois täältä, okei. Okei, sen on pakko olla tää, anteeksi mä tallennan koko ajan, mut tää peli kaatuu pian ihan varmasti, niin onks se tää? Eiku, häh? Ei ookaan, okei. Okei, sen on pakko olla toi. Herra Jumala, Lara, miten sä uskallat tehdä tämmösiä hyppyjä? Mulla on kauhean korkean paikan kammoa. Mikä on ironista, kun mä parkouraan, mutta Aini, viimeinen tallennus tähän. Sinne, uusi slotti. Siinä oli The Great Pyramid. Kills 6, pick up 20. Ainoastaan yksi palkinto. Tai mitä ikään 26 minuuttia. Okei, me ollaan päästy nyt Tomb Raider 1 läpi. Tai vielä tulee kyllä pari välinäyttöä, mutta en ois uskonut, että pääsen Tomb Raiderin läpi ihan itse. Mutta kyllä mä pari kertaa käytin netistä vähän apua, kun mä olin jumissa. Okei, mennään eteenpäin, toivotaan, ettei kaadu. Myöhemmissä näissä Tomb Raider-peleissä nää FMV-välineet on paljon parempia mun mielestä kuin tässä. Aikamoinen räjähdys. Yes. Lara selvisi taas. Tietenkin. Kuuluisiko täällä olla jotain ääniä tai musiikkia? Graphics. Ja toi aika pimeän näköinen tää. Okei. Okay. McCree. Okei, okay, me heitettiin takas tänne menyyn, vähän outo sana. Anteeksi, mun täytyy liikkua tässä paljon, ettei me jouduta sen demomodeen, sillä se kaataa tän pelin. Joo, eli tosiaan päästiin Tomb Raider 1 läpi viimeinkin.
Tää oli tosi hauska peli. Paitsi tota, jotkun kohdat oli aika raivostuttavia, varsinkin nää, varsinkin Atlantis. Ainakin ne myöhemmät osat siitä, ne oli tosi raivostuttavia, joo. Kiitos kun seurasitte. Mä aion hypätä aika piakkoin Tomb Raider 2. Mä en tiedä vielä, että teen mä sen kommentaarin suomeksi vai englanniksi. Sillä mua oikeesti kiinnostais tehdä se vähän englanniksi. Voi ei, demo mode, ei.